Hei YouTuben käyttäjä. Olemme viime aikoina kehittäneet uuden sivuston, siis sivun, foorumin, tänne nettiin, jotka ovat juuri YouTuben käyttäjille tarkoitettu. Ja ne sivut on tämmöis kuin Suomi Tubettaja. Ja osoite on suomitubettaja.foorumi.fi. Ja rekisteröityminen tapahtuu parissa minuutissa. Ja osoite löytyy kyllä tästä alhaaltakin vielä. Ja ne voi mennä suoraan linkin kautta sinne sivustolle. Pyytäisimme mahdollisimman monia rekisteröitymään ja sitten keskustelemaan meidän kanssa siellä ja vaikuttamaan asioihin. Ja ylipäätänsä keskustelemaan sinne YouTubesta, kaikista muusta. Kaikki käy parissa minuutissa. Se on vain teistä kiinni. Tervetuloa foorumille. Hei.